Joo, mä olen Mauri Laine, toimin VAK:lla valmistuspäällikkönä metallitehtaalla ja työkokemusta on yli 25 vuoden ajalta. VAK on perustettu 1972. Lassi Virtanen perustanut yrityksen ja eli lähes 50 vuotta sitten ja yrityksen toimitilat on Vahdolla Ruskon kunnassa Turun rajanaapurina. VAK tekee raskaan kaluston päällirakenteita. Meidän tuotevalikoimaan kuuluu perävaunut, auton kuljetuskorit, V-sliderit, dollit, vaihtolavalaitteet, tasonostimet ja sitten myöskin vaihtolava perävaunuja. PEMA mielestämme tarjosi semmoisen konseptin, mikä sopisi meille parhaiten. Me arvostettiin sitä PEMA osaamista ja sitä palvelun tarjontaa. Tämä robottiasema se koottiin Loimaalle valmiiksi ja se koeettiin siellä valmiina. Meidän tuotantokatkot siinä valmistustilassa oli ihan minimaalisen pienet. Käytännössä 3 viikkoa siitä, kun robotti ruvetti asemoimaan tänne Vahdolle, niin 3 viikon päästä ensimmäisiä runkoja hitsattiin sitten jo. Meillä on ensimmäinen robotti tullut 2006 taloon. Nyt tehtiin tässä samassa, kun tämä investointi tehtiin, tämä kahden solun robottiinvestointi, niin samassa laitettiin teidän sinne offline-ohjelmistoon, muutettiin tämä vanhakin, eli kaikki ohjelmointi tapahtuu samasta pisteestä. Vanha robotti, joka ei enää käsin ohjelmoida tuolla solussa, vaan kaikki tapahtuu ohjelmointipaikalla. Se korvaa käsin hitsausta, semmoista niin sanottu perusrungon käsihitsausta se korvaa. Ja kun se toimii, me toimitaan kahdessa vuorossa täällä, niin se robotti, meidän asemat on sen laatuiset, että toisessa asemassa robotti hitsaa ja toisessa kootaa. No on se selvästi nopeampi. Siinä on semmoinen etu, että robotti, se myöskin jätetään yöksi hitsaamaan. Ja sitten sillä on semmoinen, että se pakottaa tämän tuotannon, niin se pakottaa tämmöisen tahtiaikaan. Mutta robotti on lahjomaton, se tekee tasaiseen tappavaan tahtiin ja se pistää niin kuin tämän tuotantoketjun kuntoon. Sanoisit laatupuoli. Et hitsauslaatu on tasainen. Se on tasan tarkkaa sellaista, kun se on ohjelmoitu sinne ja säädöt on kone annettu arvot, niin se tekee samanlaista tuotetta perän jälkeen. No, tähän mennessä PEMA:n kanssa yhteistyö on sojunut ihan loistavasti, että ei ole mitään apua saatu ja meillä on teidän helpdesk se. Ja meillä on teidän kanssa myöskin huoltosopimukset, niin aina apua saatu, kun ollaan tarvittu. Ei se robotointi, niin ei se sen hankalampaa ole kuin mikä tahansa hitsauskaan. Se vaatii pientä syventymistä asiaan ja myöskin periksantamatonta ajattelua. Eli kun sä olet päättänyt, että sä teet sen, niin sä teet sen kerralla maaliin.